Viime lauantaina saimme lukea ikävästä välikohtauksesta, joka tapahtui keravalaisessa pub-kantiksessa. Nujakkaan osallistui useita kyseisen ravitsemusliikkeen kanta-asiakkaita, ja muun muassa yksi heistä, pidetty ja rakastettu Jussi Antero Tuokkonen, vietiin sairaalaan. Muut ravintolan kanta-asiakkaat, asianomaiset ovat edelleen kuulusteltavina Keravan poliisilaitoksella. Nujakan selvittämistä hankaloittaa se, ettei kukaan asianomaisista tunnu muistavan, mistä koko homma sai alkunsa. Minä olen kyseisen pub-kantiksen baari Mikko. Minäkin olin paikalla. Ja minä muistan. Hommahan meni näin. Tässä on pullo, jonka sai päähän Jussi. Tässä on juoppo, joka vahingossa heiloti pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on nuori mies, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heiloti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on junkkari, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on portsari, joka käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on hieno neiti, joka huusi Ihmepervo, mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä, joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on hiippari, joka kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihmepervo, mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä, tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on viina, josta hiippari juopui liikaa ja kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihmepervo, mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria, joka tökkäsi puukolla miestä. Hanuristi! Ei tässä nyt mitään järkeä. Siis tuo hiippari puristaa tota tyttöä tissistä ja sitten tämä portsari käsittää sen väärin ja syyttää tätä junkkaria ja sitten se junkkari puukottaa mua. Niin, siinä kävi. Ei sillä ole mitään syytä puukottaa mua. Samaa mieltä. Niin ja sitten vielä tämä puukko. Vaikka tämä onkin tämmönen muoviketju, niin kyllä tämä pikkuhiljaa alkaa sattumaan itse kutakin, kun ruvetaan tässä tökkimään näitä. Minä haluaisin tähän niinku semmosen explanationin ihan piakkoon, että minä en muuten jatka tätä ollenkaan. Saaks ehdottaa? Kato, mä oon ihastunut tähän Mimmiin, mutta se onkin sun tyttöystävää. Ja sit mä oon vetänyt subuteksiä ja viinaa sekaisin, niin mä oon aika silleen vainoharraisessa tilassa. Ja sit kun toi sanoo Ihmepervo, niin mä luulen, että se tarkoittaa sua. Ja sit kun mä haluan puolustaa niin siksi mä puukotan sua. Okei! Yes. Tässä on baari Mikko, joka pisti pullon kiertoon, jossa oli se viina, mistä hiippari juopui liikaa ja kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihmepervo, mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria. Ja mä puukotan siksi, kun mä oon ollut ihastunut sen tyttöystävää ja sit kun mä oon vetänyt viinaa lääkkeet sekaisin, mä oon aika silleen pihalla, mutta sit mä haluan puolustaa niin siksi mä puukotan tätä. Juurikin näin! Joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Tässä on Jussi, joka halusi Tarjota kaikille! ja vinkkasi baari Mikolle, joka pisti pullon kiertoon, jossa oli se viina, josta hiippari juopui liikaa ja kouresi tissistä neitiä, joka huusi Ihmepervo, mikä portsari käsitti väärin ja syytti junkkaria. Joka puukitti miestä tätäkin, koska oli viinalääkkeet vetänyt sekaisin ja halus vaan puolustaa niin siksi puukitti tätä. juurikin näin! Joka tipahti tuolilta, mikä pelästytti juopon, joka heilotti vahingossa pulloa, jonka sai päähän Jussi. Jonka sai päähän Jussi. Nyt loppu tää tyhmä laulu, tämä käy ottamaan minua päähän tämä laulu.